Vesillä liikkuminen on aina ollut tärkeä osa suomalaista elämänmuotoa. Veneily on nimenomaan suomalainen tapa liikkua. Vähitellen on hyväksytty lasikuitu eli lujitemuovivene käyttökelpoisena puuveneen vaihtoehtona. Kehitys on kuitenkin jo mennyt veneen rakentamisessa aimo askeleen eteenpäin. ABS eli kestomuoviveneet ovat tulleet kuvaan mukaan ja 70-luvun tekniikka. Rymättylässä sijaitsee Euroopan uudenaikaisin ja suurin ABS-muovin jalostuslaitos, jonka päätuotteita ovat pienveneet. Näitä tehdään vuodessa noin 10 000 kappaletta Korpivaaraan kuuluvassa konemuovissa. Teollisuusjohtaja V. Olavi Seppäläinen. Miksi tämä tehdas perustettiin? Tietysti tehtaan perustamiselle on monta syytä. Yritän mainita niistä tärkeimpiä. Sekä puu- että lasikuituveneiden valmistusmenetelmät perustuvat käsityöhön. Oli olemassa selvä tarve teolliselle veneiden valmistusmenetelmälle. Meidän tehtaassamme veneitä valmistetaan koneellisesti nykyaikaisella massatuotantomenetelmällä. Muovivene on korvannut puuveneen helppohoitoisuutensa ja pitkäikäisyytensä takia. Kestomuovista tehdyt veneemme omaavat juuri sellaisia ominaisuuksia. Miksi materiaaliksi valittiin nimenomaan tämä ABS-muovi ja valmistusmenetelmäksi niin sanottu tyhjömuovausmenetelmä? ABS-kestomuovi on ollut teollisuudessa tunnettu ja tunnustettu jo lähes 20 vuotta, eritoten autoteollisuudessa. ABS-muovi on erittäin sopiva myös veneen valmistukseen. Se on luja, joustavan sitkeä, joka ei helposti murru iskusta. Se on sään kestävä. Voidaan läpi värjätä niin, että ajan hammas ei muuta sitä. Naarmut, eivät suuretkaan naarmut, näy siinä. Valmistusteknisesti se soveltuu erittäin hyvin tällaiseen teolliseen massatuotantomenetelmään. Sen mittatarkkuus on hyvä. Lisäksi se on suhteellisen kevyt. Vajaassa 10 minuutissa pystytään muovaamaan veneen kuori. Lisäksi se on taloudellinen sekä investointi- että käyttökustannuksiensa suhteen. Konemuovin raaka-aineena on tämä rakeinen muovi, josta vene tehdään. ABS-muovi on saanut nimensä kemiallisesta koostumuksestaan, jossa rakenneosina ovat akryyli, nitriili, butadieeni ja styreeni. Näitä aineosia sopivasti sekoittamalla voidaan kestomuovin ominaisuuksia muunnella aina kuhunkin käyttötarkoitukseen sopivaksi. Muovirakeista tehdään ensin muovilevy suulakepuristimessa. Koneessa rakeet syötetään lämmitettyyn sylinteriin, jonka sisällä pyörivä ruuvi kuljettaa raaka-ainetta eteenpäin. Rakeet sulavat vähitellen ja ruuvin pyörimisliike ottaa muovimassan koneen toisessa päässä olevaan suuttimeen, josta muovilevyä tulee ulos keskeytyksettä. Levyn paksuus on käyttötarkoituksesta riippuen 1,5–12 mm. Levyn paksuutta seurataan radioaktiiviseen säteilyyn perustuvalla mittauslaitteella.
Linjalla voidaan valmistaa myös kaksikerroslevyä. Levyn runko voi olla esimerkiksi ABS-muovia ja sen pinnassa ohut akryylikerros, joka suojaa auringon valolta. Levyn valmistuksen jälkeen on vuorossa veneen ulko- ja sisäkuorien muovaus. Muovilevy lämmitetään noin 160 asteen lämpötilaan ja lämmitetty levy imaistaan alipaineen avulla venettä vastaavaan muottiin. Jäähdytyksen jälkeen veneenkuori on valmis jatkamaan matkaansa kokoomalinjalla. Mikä härveli tämä on? Mitä tässä tapahtuu? Tämä on neliasemainen tyhjiömuovauskone. Neliasemainen tarkoittaa sitä, että siinä voidaan valmistaa 4 levyä yhtä aikaa. Yksi levy on esilämmityssuunnissa ja toinen on varsinaisessa lämmityssuunnissa ja kolmas levy on tässä muottiasemalla, siis muovattavana ja neljäs on tässä, vaihdetaan valmis tuote pois ja pistetään levytilalle. Sinä olet ollut konemuovin palveluksessa 5 vuotta. Millainen työpaikka tämä on? No, tämä on muovitehdas, siis venetehdas. Ja kun verrataan esimerkiksi lasikuituvenetehtaaseen että muovivenetehdasta, niin on siinä paljon eroa. Ei täällä ei jouduta esimerkiksi semmoisten kemikaalien kanssa tekemisiin, mitä taas toisenlaisessa tehtaassa joudutaan. Ja täällä ei ole myöskään semmoista pölyä, kun sanotaan siellä joudutaan viimeistellä veneitä ja käsitellä niitä. Konemuovin käyttämä menetelmä ja muovi sopivat erinomaisesti myös muuhun kuin venetuotantoon. Tehtaassa muovataankin veneiden lisäksi jätesäiliöiden kansia, perämoottoreiden koteloita, autojen sisälokasuojia ja betonin valumuotteja. Konemuovin käyttämän valmistusmenetelmän etuna on taloudellisuus, mikä johtuu pienestä materiaalin hukasta. Veneen ulko- ja sisäkuorista leikataan ylimääräiset reunat pois. Hukkapalat kootaan talteen, rouhitaan ja käytetään uudelleen levyn valmistukseen. Veneen sisä- ja ulkokuoret liitetään toisiinsa, mikä tapahtuu konemuovissa käyttämällä 2 eri menetelmää. Ensimmäisessä menetelmässä veneen rasituskohtiin liimataan tukipaloja ja pohjalle asetetaan uretaanisolumuovin kappale.
Sisä- ja ulkokuori liimataan ja hitsataan toisiinsa täysin tiiviisti siten, että kuorien väliin ei pääse vettä. Toista tekniikkaa käytettäessä ulko- ja sisäkuoren välinen tila täytetään kokonaisuudessaan uretaanisolumuovilla. Rakenteesta syntyy jäykkä ja sitkeä, vene on kevyt ja täysin uppoamaton. Menetelmä on kehitetty konemuovissa ja useita vuosia kestäviä tutkimuksia Sitra on rahoittanut. Seuraava työvaihe on reunojen viimeistely ja puuosien ja helojen kiinnittäminen veneeseen. Veneet varustetaan merenkulkuhallituksen kilvellä. Mitä tämä kilpi kuluttajan kannalta merkitsee? Se merkitsee, että venetyyppi on hyväksytty yhteispohjoismaisen pienvenenormien mukaisesti, mitä taas merkitsee, että tämmöinen venetyyppi on seurattu ihan raaka-aineesta valmiiseen veneeseen asti. Siinä on muun muassa käyty läpi kaikki piirustukset, on mitattu paksuuksia ja muuta, on laskettu lujuutta. Sen lisäksi raaka-aine on, jokainen raaka-aine, mikä veneessä on käytetty, on semmoinen, mitä on käyty läpi testiä, mitä on suorittanut tässä tapauksessa VTT. Sen lisäksi tämmöinen vene on käyty meidän koealtaassa testattavana, missä testataan vakavuutta, testataan kuinka paljon se vene kestää vedellä täytettyinä lastia. Sen jälkeen, kun tämä proseduuri on käyty läpi, vene otetaan vesille ja sitä ajetaan suurimmalla koneteholla, mitä on suositettu. Veneet valmistuvat hetkessä Rymättylän tehtaalla. Konemuovin johtaja Seppo Kilpinen, miten APS-vene suunnitellaan? Kun uuden venetyypin ominaisuudet on kartoitettu ja tavoitteet näin asetettu, käynnistyy suunnittelu
suunnittelun ensimmäinen vaihe tällaisten rungon linjapiirustusten avulla. Tällaisia linjapiirustuksia piirretään aina useampia ja näitä eri vaihtoehtoja verrataan toisiinsa jo tässä piirustuslautavaiheessa laskennallisesti, ja tässä vaiheessa voidaan jo käyttää avuksi eräitä tietokoneohjelmia. Piirustuslautavaiheesta voidaan sitten siirtyä esimerkiksi pienoismallivaiheeseen, jollaista tekniikkaa käytimme erään viimeisimmän mallimme suunnittelussa. Me uitimme näitä veneitä eri nopeuksilla, eri kulkuasennoissa ja eri kuormituksilla. Vaikka tällainen pienoismallitekniikka on erittäin hyvä suunnittelun apuväline, se ei kuitenkaan voi antaa lopullisia vastauksia, vaan meidän on vielä varmistuttava näistä tuloksista täysmittakaavaisten prototyyppikokeiden avulla. Tässä suoritetaan 200 tunnin konstruktion kestävyystestiä tällä veneellä ylisuurella moottorilla, joka tässä tapauksessa on 20 hevosvoimaa. Normaali moottorisuositus maksimi on 10 hevosvoimaa. Tämä 200 tuntia vastaa noin 4 vuoden normaalia käyttöä joka vuodessa, niin on 50-60 tuntia, mitä ihmiset yleensä kesässä ajavat. Tällainen suunnitteluprosessi, jossa käytetään apuna pitkälle kehitettyä tekniikkaa, johon osallistuu useita eri asiantuntijoita, on melko pitkä prosessi. Meidän tapauksessamme keskimääräinen suunnitteluaika on ollut 1,5 vuotta, joissakin tapauksissa jopa vielä sitäkin pitempi. Konemuovin tapainen massatuotanto edellyttää myös erittäin pitkälle kehitettyä laadunvalvontaa. ABS-levyn paksuutta valvotaan radioaktiiviseen säteilyyn perustuvalla mittarilla ja selvitetään muun muassa levyn kutistuma, joka ilmaisee sen sisäiset jännitykset. Muovattujen veneen kuorien paksuutta eri kohdista seurataan jatkuvasti. Laadunvalvontaa tapahtuu myös konemuovin nykyajan vaatimukset täyttävässä laboratoriossa. Liimojen laadun tarkkailuun on kiinnitettävä erityistä huomiota. Useita kertoja vuorokaudessa mitataan ABS-muovin iskulujuus. Lisäksi laboratorion erittäin tärkeänä tehtävänä on uusien valmistusmenetelmien tutkimus- ja kehittelytyö. Onko tämä investointi osoittautunut oikeaksi ja millaiselta näyttää tehtaan tulevaisuuden näkymä? Ilman muuta investointi on ollut oikea. Parhaana vuotena olemme tuottaneet 10 260 venettä. Paitsi että tämä on Rymättylän, se on koko Suomen suurin pienvenetehdas. Ilmeisesti suurin koko Skandinavia. Varmasti suurin ABS-venetehdas koko Eurooppa. Me emme ole saaneet koko tuotantoamme kaupaksi ja sen tähden me olemme joutuneet kehittelemään uusia tuotteita muille aloille. Siinä me olemme onnistuneet hyvin. Me toimitamme useita tuotteita tällä hetkellä rakennusteollisuudelle, huonekaluteollisuudelle, autoteollisuudelle ja metalliteollisuudelle. Tuotannostamme noin puolet on veneitä
ja toinen puoli on muuta tuotantoa. Tulevaisuuteen me suhtaudumme luottavaisesti. Olemme tehneet päätöksen muun muassa uusinvestoinnista tällä alalla. Viennissä myöskin olemme onnistuneet hyvin. Yli puolet tämän tehtaan tuotannosta myydään ulkomaille. Välittömästi meidän vientinämme tai välillisesti alihankintoina suomalaiselle vientiteollisuudelle. Erityisesti lopuksi haluan mainita tunnustuksen, jonka valmistusmenetelmämme ovat saaneet ulkomailta. Tuorein esimerkki siitä on äskettäin solmimamme kauppasopimus jugoslavialaisen tunnetun suksitehtaan Elanin kanssa, jossa myimme heille osan veneiden valmistustekniikkaa. Useista muista sopimuksista neuvotellaan parhaillaan.